Kurola Joona. Perifeerisen laskimokanyylin laitto kuuluu sekä lääkärin että luvan saaneen sairaanhoitajan perustaitoihin. Vaikka suoritus on yksinkertainen, voi toimenpiteestä vaikeutuessaan tulla pitkällinen ja potilaalle kivulias. Jos pistettävällä alueella on käytetty puudutevoidetta, se poistetaan hyvissä ajoin ennen kanyylin laittoa. Kanyloitavaan raajaan asetetaan kiristysside eli staassi, tai verenpainemittarin mansettiin asetetaan 40-60 elohopeamillimetrin paine. Staassin tarkoituksena on estää laskimovirtaus ja saada punktoitava suoni paremmin näkyville. Suonen näkyvyyttä parantaa myös raajan lämmittäminen, esimerkiksi lämpöhauteella, käden pumppaaminen auki ja kiinni tai laskeminen sydämen tason alapuolelle. Ennen kanylointia tarkastetaan, että tarkoitukseen valittu kanyyli on käyttökelpoinen. Kanyylin siivekkeet suoristetaan. Pistettäessä varmistetaan, että kanyyli on oikein päin, eli hiotun kärjen terävä pää on siten, että neulan aukko osoittaa ylös. Kiinnitysteippi. Huolellinen desinfiointi minimoi ihon kautta syntyvän infektion mahdollisuuden. Puhdistetun ihoalueen annetaan kuivua ennen punktiota, eikä aluetta saa puhdistuksen jälkeen enää kosketella. Pois ja sittenpä otetaan tämä Kanyylistä otetaan kolmisormiote. Pistokohdan ihoaluetta venytetään hiukan, jotta punktoitaessa laskimo ei pakenisi punktioneulaan. Iho lävistetään. Neula on laskimon sisällä, kun kanyylin päässä oleva kammio täyttyy verellä. Staasi poistetaan. Kun kanyylin paikka on varmistettu, se kiinnitetään ihoon teipillä. Kiinnityksessä on oltava huolellinen, jotta kanyyli ei luistaisi pois laskimosta. Kanyylin edestakainen liike lisää infektioriskiä. Teräksinen neulaosa otetaan kokonaan pois kanyylin sisältä ja laitetaan välittömästi viiltävien jätteiden keräysastiaan. Infuusioletku kiinnitetään kanyyliin. Sen jälkeen varmistetaan, että nesteen virtaus on esteetön. Ihopistoalueelle ei saa tulla nestekertymää. Tarvittaessa infuusionestepussi lasketaan sydämen tason alle, jolloin veren tulisi virrata nesteen siirtoletkuun. Epävarmassa tilanteessa kanylointi tulee tehdä uudestaan. No niin, ja vielä tuossa otetaan teippi. Noin, ja lopuksi varmistetaan, että infuusioneste ja lääke ovat potilaalle oikeat. No niin. Annetaan nyt sulle tätä kipulääkettä leikkauksen jälkeiseen kipuun. Täällä mulla on valmiiksi laitettuna ja vedettynä kipulääkitystä ja tähän lääkkeenantokorkkiin. Avaan sen. Noin. Näin. Nyt on tää tipanlaitto ja lääkkeenanto suoritettu. Miltä se vointi tuntuu? No niin, oikein.